No niin, nyt on peli päättynyt kotiavaus Nipakoksella ja ISP Ilmajoki, tosi kova kilpakumppani, kaatui maaleen 6-5. Värikkäiden vaiheiden jälkeen Tomi Penttilä, Nipakos valmentaja. Ihan hyvä alku teille peliin, 12 minuuttia ja 2-0 johto. Alku oli hyvä, ensimmäinen erä oli hyvin hallussa ja pelillisesti ihan semmoista tyydyttävää salibändiä, että alkuun tyytyväinen. No, se ensimmäisen erän loppu meni jo vähän, että kaveri painoi, eli tapahtuiko siinä jotain teillä vai oliko vaan kaveri sitten pikkasen parempi siinä ensimmäisen erän lopussa? Vaikea sanoa, ehkä kaveri pikkusen petrasi siihen loppuun ja ehkä meillä sitten pikkusella niin kuin kääntyi se pelaaminen heikommaksi, mutta vaikea sitä eka erään lopusta on sanoa, että mistä sitten johtuu, mutta kaveri tuli vähän paremmin siihen pelin mukaan. No, ihan hyvä erä teiltä se ensimmäinen, sitten jotain tapahtui. Kaveri tuli takaa rinnalle ja ohi siinä toisessa erässä. Mitä siinä alkoi tapahtua? Pallot vähän pomppi välillä kavereiden ja mailalla voisi siellä keskialueella ehkä omankin maalin tuntumassa. No, valtava määrä virheitä, että keskialueelle jäi palloja luvattoman paljon ja ehkä se avauksen hakeminen oli vähän heikkoa ja liikettä ei ollut oikeassa paikoissa ja sitten ehkä se alakerran rakentelukaan nyt ei ollut niin liikkuvaa, mihin me pyritään, että se oli aika paikaltaan syöttelyjä ja syöttöpeli oli toisessa erässä erittäin heikko. Oliko mitään semmoista jännitystä kotiavaus ja siellä oli kuitenkin muutamia nuoria kavereita joukkueessa mukana, jotka ehkä vähän ajatteli sitä, että siellä on tuttuja ja sukulaisia katsomassa? No, sitä pitäisi varmaan kysyä pojilta, että kyllä siinä ehkä semmoista pientä ylimääräistä tärinää oli, että lataus oli hyvä. Se näkyy ehkä siinä alussa, että lataus oli hyvä, mutta ehkä siinä sitten semmoinen pieni jännitys oli kuitenkin, että tietysti niitä toisen erän virheitä ei voi sen piikkiin laittaa, että kyllä ne on jokaisen henkilökohtaisia suorituksia ja heikkoja sellaisia. Vähän joukkoita kavensit sinne jossain vaiheessa, eli sitten haettiin niitä kuumia pelaajia ilmeisesti sitten ratkaisuhetkille. No, kyllä se niin pitää tehdä, että se kellä mono on syönnillä ja peli kulkee, niin kyllä niitä pitää peluttaa, että Turkuun mennään yli huomenna ja tarkoitus oli pelata vähän pitemmän aikaa sitten isommalla porukalla, että vähän liian aikaisin joutui kaventamaan, mutta siinä toisessa erässä, kun se peli meni heikoksi, niin siinä vaiheessa tehtiin jo ensimmäiset muutokset ja pikkusen tiivistettiin ja kolman erän loppuun sitten näitä tavallaan luottopelaajalla, jolla on niin kuin tiedossa, että pystyy paikkoja vähän sulkemaan paremmin, niin ne oli sitten lopussa kentällä. Kuinka tärkeää siihen toisen erän loppuun oli se tasoittava maali, kaveri painosti ja ote oli heillä, mutta teitte tasoituksia sitten viimeisellä minuutilla ennen taukosummeria, niin tuli se johtomaali 4-3. Oliko nämä henkisesti tärkeitä juttuja teille? No, ne on niin kliseisiä kuin nämä pukukoppimaalit voi olla, että siitä saatiin uskoa enemmän siihen omaan tekemiseen. Ja kyllä se olisi ollut hankala lähteä, jos olisi maalin takaa jossa oltu tai näin, niin kyllä se helpompi oli lähteä siihen viimeiseen erään ja tuli ehkä pikkusen sitä niin kuin itseluottamusta takaisin, mikä oli jossain vaiheessa aika kateissa. No, hyvä kolmannen erän alku, pari maalia ja sitten olitte jo 6-3 johdossa. Oli vähän lipsahtaa kuitenkin vielä kaverille se peli, pari nopeaa maalia heille. No joo, kyllä mä sen jossain vaiheessa kattelin taululle ja ajattelin, että no, kyllä me tää hoidetaan, mutta sitten tietysti kun tuli 6-5 tilanne, niin siinä vähän sillai pikku pelko tuli sinne persauksiin, että kestääköhän, mutta kyllä tietysti luottaa aina näihin jätkiin, että kyllä ne hirveän määrän työtä tekee, niin kyllä siihen on pakko luottaa, mutta kun pallopelistä on kysymys, niin ne on aika pieniä ne erot, että onnistuuko kaveri vai eikö onnistu, että nyt onneksi kestettiin ja meitä paikkoja oli kuitenkin ratkaista se peli ja lyö naulaa arkkuun aikaisemmin, mutta ei sitten pystytty niistä tekopaikoista tekemään niitä osumia, millä se olisi ollut vähän helpompaa. Mutta ei siinä lopussa kuitenkaan mitään hirveää paniikkia ole, eli ne viimeiset minuutit kuitenkin pelattiin aika fiksusti. No, kyllä joo, että semmoinen turha säntäily ehkä vähän jäi pois, että pyrittiin vaan pysyä pelin sisällä ja peittämään niitä laukauksia. Että jossain vaiheessa peliä oli niitäkin tilanteita, että juostiin päättömänä vähän niin kuin ympäri ja paikkailtiin kaveriaukkoa ja sitten oli totaalisen levällä pakka. Että kyllä se lopun pelaaminen oli kuitenkin aika fiksu. Teillä oli kaksi ylivoimaa, kaksi tehtyä maalia niistä paikoista ja sitten kaverilla taisi olla kolme ylivoimaa eikä yhtään tehtyä maalia. Kuinka isoja juttuja nämä erikoistilannepelaamiset on tämmöisissä tiukoissa peleissä? No, kyllä ne näissä kärkikamppailussa on tärkeitä, että nyt päästiin onneksi viikolla treenaamaankin sitä, että silloin meillä on ollut aika paljon poissaoloja ja sitten ei ole päästy hirveästi ylivoimaa treenaamaan, että en tiedä, olisiko treeni sitten auttanut, mutta tänään pari YV-maalia ja tosissaan alivoima
pelaaminen on ollut meillä yleensä ihan hyvää, että siinä liikutaan järkevästi, niin pidetään kaveri vaarallista paikoista pois. Että. Kun kärkipaikoista pelataan, niin kaksi tämmöistä joukkuetta vastakkain, niin tämähän oli aika iso voitto. No se oli iso voitto, ja varsinkin tuon hävityn Vaasa-pelin jälkeen, niin olisi ollut aika tylyä, että tässä olisi tullut sitten takkiin, että se olisi varmasti lyönyt vähän enemmän leukaa rintaa, että tämä antaa uskoa taas tekemiselle. No kovin pitkään ette ehdi huilata, nimittäin sunnuntaina on sitten jo Turussa Suomen Cupin neljännen kierroksen ottelu. Mitenkäs siihen valmistaudutaan? No nyt vähän palautellaan, että pojat tuossa vähän hölkkää ja juo kahvia, niin eiköhän se siitä pikkuhiljaa ala palautuminen sujumaan. Ja pyritään nyt huolehtimaan siitä, että tulisi tehtyä vähän tätä palauttavaa toimintaa tänään ja huomenna, että sitten sunnuntaina ei olla raskalla jaloilla liikenteessä. Että siitä tulee varmasti kuitenkin kova peli. Että me ollaan tätä Suomen Cupia nyt pelattu vieraskentillä koko ajan. Että täytyy toivoa, että arpa onni on, jos jatkoon mennään, niin vähän parempi sitten ensi kierroksella. Mitä näistä turkulaista pyöväleistä tiedetään? Semmoinen lauma siellä on vastassa. No siellä on kokenutta pelaajaa. Että siellä on vanhoja liigapelaajia, eikä niinkään vanhoja. Että ihan kohtuu nuoriakin vielä, mutta on sitten jossain vaiheessa todennut, että sitten vaihtaa vähän alemmalle tasolle. Mutta katsotaan, toivottavasti pikkusen ylimielisiä, niin päästään sitten iskemään arkaan kohtaan. Tomi Penttilä, noin muuten, minkälaisin miettein Nibakos uuteen kauteen on lähtenyt? Nyt on kausi jo hyvässä vauhdissa, mutta ensimmäinen kotipeli vasta nyt, niin minkälaisin miettein tähän kauteen joukkoon on lähtenyt? No uudistusta tuli aika paljon, että vähän enemmän kuin toivottiin, että meillä poislähtiöitä oli aika pitkä lista, mutta tulokkaat on näyttänyt, että tällä sarjatasolla niin kuin pystyy pelaamaan hyvin ja on tyytyväinen niistä hankinnoista, mitä sitten kesäkaudella saatiin aikaan. Kyllä meillä silloin, kun meillä äijät on paikalla, niin meillä on kyllä kova nippu, mutta se on pikkusen hyökkäyspäästä sillä lailla kapea, että hirveästi poissaoloja ei kuitenkaan kärsi. Mutta tekeminen on ollut hyvää, me ollaan treenattu aika paljon ja toivottavasti se nyt kantaa sitten koko kauden ajan. Missä tähtäin siintää sitten keväällä? No sarjaporosta enempää ei voi nousta kaudessa. No ei, kyllä me mennään nyt peli kerrallaan ja katsotaan, jos karsintoihin päästäisiin tänä vuonna taas ja katsotaan sitten, mitä siellä on luvassa, jos sinne päästään. Että pari kertaa nyt ollaan siellä oltu ja nähty vähän sitä maailmaa taas ja kyllä ne hyviä pelejä on, että toivottavasti sinne asti päästään ja katsotaan sitten, mihin se meidän meno riittää sitten siellä, jos päästään. Mutta ennen sitä on aika monta treeniä vedettävänä ja aika monta peliä pelattavana. Kyllä niitä on, että hallilla käydään aika monta kertaa ja varmasti tuolla lenkkipolkuakin poikien kanssa käydään kuluttamassa, mutta ei se mitään. Talvi on mukava aika ainakin salibändin kannalta. Oliko mukava saada vihdoin viimeisen kotiavaus tähän pois jaloista? No kyllä sitä on aika lailla odotettu. Että pojat varsinkin on paljon puhunut siitä ja harmitellut sitä, että näin kauan joutaa vieraspelejä pelaamaan. Että kyllä se oli nyt kiva saada tähän vaiheeseen. Että se on kuitenkin tärkeä juttu ja päästään tänne omaan halliin pelaamaan tutulle alustalle ja yleisön eteen, niin tästä nautitaan.